laitat sun etusormen tuolta välistä. Noin, hyvä. Ja sit kun sä meet, niin laita sun tää käsi tähän niskaan kiinni. Tää on se tavallaan asento, että kun se hevonen, sä et halua, että se tekee mitään. Eihän hevonen ei muuta mitään, sä pidät käden siinä. Sit kun haluat lähteä eteenpäin, ihan vaan pehmeästi heilutat sun jalkoja sen kylissä. Noin. Ja sä voit siinä kokeilla, jos sä olet kääntynyt tänne muuhun päin, niin siirrät sun kättä sinne. Noin. Ja sit kun se hevonen kääntyy, niin laita käsi taas takaisin siihen keskelle. Siinä on tärkeää, että sä et suoraan käännä vasemmalta oikealle, vaan että se käsi käy siinä keskellä aina välissä. Hyvä. Sitten kun haluat pysäyttää, sanot wow ja työnnät sun molemmat jalat eteenpäin, niin kuin istuisit harrikan kyydissä. Noin, hyvä. Pidä jalat siinä samassa asennossa, voit ihan vähän nostaa kättä, kun Ritsi katselee muualle. Nosta vähän kättä. Noin, sit laitetaan käsi alas. Noin, hyvä. Se pitäisi tuosta samasta asennosta, kun sä avaat sun jalat noja taaksepäin, sen pitäisi lähteä peruuttaa. Nyt se vähän kattelee valjakkoja. Käsi alhaalla, sun ei tarvitsisi käyttää jalkaa. Nyt kun se vähän kattelee, niin noin, hyvä. Kun se lähtee peruuttamaan, niin käsi alas. Noin, hyvä. Hyvä. Sitten haluat lopettaa, laitetaan jalat kiinni sen kylkiin. Noin. Sitten haluat mennä taas eteenpäin. Ja se on tosiaan... Tosiaan se, sitä ei tarvitse mitenkään varoa. Se on tosi laiska luonteeltaan ja sitä voi ihan täysin ratsastaa. Et jos se menee liian kovaa, sä voit käyttää sun kättä ja hidastaa sen, mutta sun ei tarvitse mitenkään varoa sitä. Sitten kun haluat mennä raviin, niin pikkusen taas käytät pehmeästi jalkaa ja nakutat vähän. Noin. Siinä jos haluat, että se menee vähän hitaampaa ravia, niin nostat vaan sun kättä ylöspäin. Vielä vähän enemmän. Ja tavallaan hyvä, vielä vähän enemmän. Ja pidät vaan siinä, kunnes se menee sitä vauhtia, mitä sä haluut, ja sitten taas laitat käden alas. Noin. Liikuta vähän hitaammin sitä sun kättä, kun sä haluut kääntyä. Eli jos sä oot käännyt tänne vasemmalle, niin hitaasti siirrä sitä kättä tänne vasemmalle. Noin. Ja sitten taas takaisin keskelle. Hyvä. Nyt voit kääntyä oikealle. Hyvä. Noin. Sitten koita pysäyttää siitä ravista sinne wow ja työnnä jalat eteenpäin. Hyvä. Noin, ja nyt se ottaa pari askelta taakse. Hyvä.